Okei. Nyt kun vaan päästään takaisin sinne Pailuun Saloonin luokse, voidaan käydä viemässä noin datadiskit sille robotille. Se voi sitten vaikka sanoa meille jotain fiksua, jos niistä selviää mitään fiksua. Boiling Bluff. Hyi, kattokaa joku pitkä luuranko tuolla, yäk! Ollaanko me oltu täällä ennen? No ei todellakaan. Okei, elikkä on meillä vähän matkaa vielä jäljelläkin tässä. Roger. Sieltä tulee tommonen, se on tommosen luodin kestävän lasin takana. Siistiä. Okei, meidän pitää vaan... Joo. Ja näin se menee. Ja tuolla on tommonen iso otuskin vielä venaamassa meitä, just sopivasti. Aha, no ei sitten. Fuck, Cal is dead. Hetkinen, minkä takia toi menee tonne ylös tolle? Ah, okei, okay, ei siellä. Tää niin viesti, että tässä olisi ollutkin joku taso ylempänä, mihin pääsee, mutta eipä ollutkaan. Mun gamer instinctit oli ihan väärässä. God damn. Mitä hemmetin isoja käärmeitä täällä on oikein asunut? Ja tuolla on toi lintu taas. Luurankoja joka paikassa. Onks tää vaarallista? Ei? Ruostevettä. Nekko. Niin. Nekko. Nikko. Radio-ohjattavien ykkönen. Mikä oli? Tulli. Mä inhoon tullia. Tulli on ihan perseestä. Nyt mennään katsomaan. Toi tulli kuulosti pahalta. Mä haluan käydä katsoa, että voidaanko me lyödä sitä päähän. Mut ensin mä meditoin. Se on joka kerta sama, niin kun tilaat yhtään mistään ulkomailta mitään, niin tulli tulee sieltä, että hei, me halutaan nyt tässä välissä jotain. Tää on uhka, saatana, Suomelle. Ai mitä? Tilasit 40 anime-figuuriin Japanista? Sun on parempi maksaa meille 20 lisää, tai tää juttu, mistä sä maksoit rahaa, lähtee helvettiin täältä. Tää on vaara. Miten mä pääsen sinne? Toi otuska ei pääse tänne. Fuck! Venässä ei ole vihollinen. Kait. Okei, hetkinen, oliks tossa päällä tai? Ei, siellä on kukka. No, mitenkäs mä pääsen sinne? No, toi itseasiassa kuulostaa siltä, että niillä ei oo oikeesti mikään hirveä hätä siellä. Niin, kato, kun näillä pystyy tekemään tän double jumpin. Joo. Tuolla myöskin on jotain ylhäällä, pitää koittaa muistaa hakea se. Kas näin! Onks tää kenties joku tyyppi, kellä on kaksi päätä? Toi kuulostaa semmoselta. Mikä tää on? Hetkinen, mikä tän pointti on? Mitä täällä tehdään? Onko se vaan niinku joku taso, minkä päälle hypätä? Okei, Yeti! Aikaisemminkin tapeltu tällaista vastaan. Mä muistan, että se oli aika hankala tapaus. Okei, joo, sä teet näitä AOE-hyökkäyksiä. Kestävä turkki! Ei! Motherfucker! Otetaan vielä toinen. Just näin, hyvä. Ihan liian aikaisin. Yks. Au! Perseen silmä! Ei vittu! No niin, jep, se oli ragdoll time siinä vaiheessa. Toi grabi on paha.
Ai! Aha! Ja sen siitä saa! No niin, missäs ne kaksi? Well done. What a show. Come here, my warrior friend. I haven't seen such fighting since the championship. Mitä mä edes katon? Okei. Okay. We are in your debt. What are you doing? Saat juuri Loventhal. We were out looking for the biggest, strongest beast to fight each other. Winner take all. Within our Holotactics game table, of course. Holotactics, huh? That's right. And you have just helped us gather beastly data for our game. Just as soon as we find a place to set up shop, of course. My friend might be interested. He runs Pailun Saloon. Ah, yes. The saloon at Rambler's Reach. That dump? I didn't realize it was open. Well, tell you what. We're more than happy to bring Holotactics to Pailun's. Could liven up the place. Let us make haste, Tullymoo. Tässä voi myöskin olla Max Mittelman. Beamer. See you around. I'm fucking finding out. Joo, kyllä. Se on juuri Loventhal, koska Max Mittelmania ja Robbie Daymondia ei ole tässä pelissä. Ne nimittäin pystyy matkimaan tollaista ääntä. Joo, kyllä siinä vanha kunnon Joske Persona 4:sta kuuluu. Sinä oot oudoimman näköinen rouva, mitä mä oon ikinä Star Warsissa nähnyt. Ja siis mä oon nähnyt siinä leffassa sen multiboob-hirviön. Eihän siinä. Joo, ei mitään, jatkakaa. Sinä et enää respawnaa. Ikinä! Respawnaa kuitenkin. Okei, let's get the fuck out of here. Ja nyt kysymys kuuluu, siis me ollaan nähty näitä ympärissä ja nää näyttää siltä, että sä voisit swingata näistä jollain, mutta kun ei oo mitään niinku... Ei tuu mitään. Entä jos... Heitän tohon. Ah, se vaan hajoo. Okei, sen pitää leijua ilmassa, selvä. Nekko! Thanks, friend. Ja nähdään taas. Mikä tää on? Oh, quit complaining. I'm almost done. There. Good as new. Whew, what a wingspan. I see why they call you gliders. Bet you could fly around all the Kobo, couldn't you? Okay, off you go. Don't be a stranger. Ja ne ei koskaan tavannut toisiaan enää. Ikinä uudestaan. Mä haluan poistaa kyvistä. Näin. Pitää meditoida ja ottaa noi stimit takas, ennen kuin lähdetään juoksemaan ympäriinsä. Let's move, BD. Ja Nekko. Mikä se tulee aika... Ei, me päästiin... Oh, hetkinen, onks toi Bounty Hunteri? Oh! Voit pitää sen. Ai, huonompi juttu. Okei. Onneksi joku muukin on huono ampuma. Au, liian aikasi. Hetkinen, noi granaatit ei vaikuta tohon itteensä. Ei oo reilu. Kato nyt. Okei. Lopeta ampuminen! Ota nyt vaan, kun mä pääsen sun lähelle. Näin just! Okei, viitta... Onks toi sininen hehku joku, että siellä on niinku IC-frameja tai jotain? Just toi! Fucking bitch! Oh, flashbang! Oi! Ainakin se ymmärtää pysyä kaukana, jos ei muuta. Au! Ai hitto, toi on älyttömän pitkä toi wind-up tossa.
Nyt riittää! Mulkvisti. Another bounty pug. Okei, wow, se meni tosi fucked up. Näyttää, että sen rajat niinku... Joo, meni ihan paskaks. Okei, hyvä. Näin. Oi, kato, se sai kaveri. Nikko sai kaveri. Tai sitten tää toinen on tuo bounty hunteri. Let's go. Eli tässäkin niitä ilmestyy silloin tällöin tommosiksi niinku väliminibosseiksi. Encountereiksi. Mutta varmastikin niitä voi myöskin sitten löytää. Jos me nyt mentäisiin jollekin vanhalle alueelle, niin me varmaan nähtäisiin siellä. Okei, tänne meidän ei tarvi mennä. Antaa niitten tapella siellä. Niitä varmaan löytyisi joltain vanhoilta alueelta, että sinne on spawnannut yksi. Hei, otukset! Mhm. Tiedättekö te, mikä kans on bizarre? Jojo seikkailu. Die, fiends! Joo, tosi alert. Oliks toi just Forrest Gump-viittaus, minkä sä heitit? My man! Se on helvetin hyvä leffa nimittäin. Itse asiassa kyllä this time! Ei, shit! Melkein. Hei, toi on muuten semmonen veteraani. Tuolla on toi jetpack. Just näin, hyvä. Ja se siitä osaamisesta. Hei, tulee joku juttu. Hohtaa sen verran sinisenä, että voisin jopa käydä katsomassa, että mikä se oikein on. Joo, tää on tää... Oh? Onko sille tehty jotain? Joku murisee, en tykkää. Mihin suuntaan me halutaan mennä? Tonne, joo. Pipiu! Mistäs te tulitte? Imperialeja! Vad helvete gör du här? Kunhan nyt päästään vaan liki. Tai sitten. Noin. Noni Cal, tee sille coolisti se. Cal? Pretty please? No. Joo, me voidaan painaa sitä vaan ite. Nice. Okei. Okay. Sä hengaat siinä ja sä et tee mulle mitään, niin mä en tee... Ei, kato! Noniin, juu! Ei nää hyökkää, jos se niitä provosioita! On sama kuin mehiläiset, saatana, tai ampiaiset. Ei ne tee mitään, jos et sä huidon niitä, niin ne lentää saatana sun silmää ja pysyy siinä. Niin kuin, hei, jos huitaset mut pois sun silmästä, niin mä otan tuon hyökkäyksenä ja provosoidun siitä, ja minä pistän sinua. Lol. Ette saa mua ikinä kiinni. Nekko, hidasta niitä! Okei. Noniin, hei! Nyt käydään tsekkaa se baari vaan ja sen jälkeen sessio taitaa olla siinä. Bounties available, joo, kyllä. Hei! Me oltiin, nyt mä vasta muuten älysin, mehän ollaankin nähty toisella baarissa ennen. Se vaan ei silloin, se ei puhunut meille vaan mitään. Se istui siinä yhdessä pöydässä hattu silmillä silleen God damn, Texas boy, that boy ain't right. God damn, king of the hill, man. Can I tell you about what? Tell you what, man? Vähän aikaa sitten muuten taisi olla jotain huhuja, että King of the Hill olisi tulossa takas. Se on ihan mahtava animaatiosarja, siis aivan vitun loistava. Olisi hieno nähdä, millainen moderni King of the Hill on. Etenkin, jos se kuitenkin saa pitää sen tyylinsä, millainen se on ollut. Tosi veikkaat, jos se olisi tulossa, niin kaikki valmistautuu jo huutamaan, että oh, go, get woke, go broke. Ja kukaan ei antaisi sille varmaan edes mahdollisuutta. Okei. Okay. Mulla on kaksi näitä juttuja. Mitä mä saan? Hit nearby in... Oh, tämähän on! Stuns one target and others in close... Stunni?
Pressing to slice and control damage. Wow! Oh my! I have something Cal wants. Joo, joo, taitaa olla. Hys nyt. Voi hitto, näähän on... Mitä ne... Ah, onks nää sitten... Oh shit, täältä saa uusia osia. Oh my god, okei, okay, tää on niinku... Okei, okay, okei, okay, okei, okay, okei. Okay. No hei, me varmaan haluttais tää area-shotti. Siis tää stun-shotti kuulostaa kans hyvältä. Mutta vaikuttaako se isoihin otuksiin? Otetaan stun-shotti. Sitä pitää testaa. Okei, meditaatiopointilla pystyy sitten vaihtamaan ton shot-typin. Tämä selvä. Sitten se oli se... Hetkinen, voiks mä... Voidaanko me ottaa drinksu? Where it is, there's a traveling troubadour and a DJ droid from the core worlds on Kobo. Not what I expected you to say. Ah, täältä saa vaan niinku lisää näitä sidequesteja ja rumoreita. The sounds of the wild. The sounds of the wild can come from creatures that kill you. Can't drop those beats if you're dead. I'll see if I can find them. I suspected as much. Oh shit, saa teki vahingossa vaan turvotusta meidän menuihin. Fuck. Okei. Yläkerrassa muistaakseni oli se robotti. Zigi, APD, APCD, IDDQD. Siinä, sinä. Z. No, toiseksi. Jedi Knight. Appreciate the Dotsy, but you should watch the whole Noble Knight stuff. Yes, of course. Good luck tracking down those thieves, and please do let me know if you find any. Okei, pitääks mun klikata tähän, jos mä haluan antaa ne sulle? Behold, imports. Ah, niin, kun nämäkin on niin tämmönen ostoresurssi. Juu. Okei, okay. Mitäs kaikkea täältä saa? Kustomisaatiojuttuja. Texture rubber, basic metal, droid paint, hard plastoid. Nää on BD-matskuja nää. No ilman, koska robotilta saa robottikamaa. Absorb one hit without being interrupted while sprinting. Gain more experience from defeating enemies. Healing steams also fill a small amount of the super meter. Aha. Creature has small amount of force, then maximum force meter is reduced. Kun vaihdat stanssia, teet extra damagea. Toi ei ois huono, jos mä olisin hyvä tässä taistelussa. Using a force ability increases the damage of the next lightsaber attack. Toi ois cool. Mutta kun meillä on niin vähän niitä... Hetkinen, perk slot. Oh shit, no, ehdottomasti. Noin. Just olin valittamassa, että voi hitto, kun me ei voida laittaa niin monta niitä päälle, mutta nyt voidaan. Okei. Okay. Jaa, nää tyypit löysi tiesä tänne. Welcome, welcome! Why not step up and try your hand at Holo Tactics? The game of sages and warriors alike. Toi tyyppi näyttää ihan sligiltä tosta Oddworld-pelisarjasta. Apes Odyssey, Apes Exodus, you know. Selvä, ei mitään kuule. Pitäkää te hauskaa. Mulla on sitä paitsi D&D-pelit muutenkin huomenna. Mä en pysty tabletoppeja pelaamaan montaa erilaista. Mitäs tää lihan ylhäällä on? Ollaanko myös koskaan käynyt? Ei, kun venää. Täällä on tää puutarha. No, tulipahan tsekattua tääkin nyt. Cut special flora to collect seed pods which contain multiple seeds. Some pods contain new colors. Plants... Oh my god. Joo, okei. Okay. Onks tässä joku pointti tehdä tätä muuta kuin, että se on vaan niinku kivaa? Jee! Yeah. Jaa, no ehkä tää on semmonen, mä voin vaikka pöljäällä tän kanssa offscreen, jos tässä on mitään pointtia tässä koko touhussa. Leikataan toi, käydään istumassa meditaatioympyrää tuolla koneessa ja sen jälkeen meidän sessio onkin siinä. 1,5 tuntia mennyt kuin siivillä tällä kertaa. Oikein hyvä. Toivottavasti tekin viihdytte tämän session parissa. Ja
myöskin toivotaan, että saadaan uutta settiä tulemaan mahdollisimman pian. Yksi juttu, mikä mua vähän harmittaa tämän kesäloman aikana, on se, että mä en ole striimannut yhtään. Meillä on se Dead Space kuitenkin vielä kesken, meillä on Fatal Frame 5 kesken, ja mä oon ostanut Fatal Frame 4, kun se julkaistiin PS5:lle. Striimattavia pelejä olisi, mutta kun ennenpä on perhana saanut taas aikaiseksi, mutta sehän nyt ei varmaan yllätä tässä vaiheessa ketään, vai mitä? Niin joo, tossa voi vaan painaa 4, niin se restaa suoraan. Yeah, please! Okei, mä saatan nyt ennen seuraavaa sessioa, niin mä saatan tehdä offscreen jotain juttuja tässä, mutta mä takaan ja vannoin, mä en tee mitään, mikä niinku liittyy main story. Elikkä mä varmaan jopa saatan tehdä niin, että jos mä pelaan näitä side storyja ja tällaisia itse tässä läpi, ihan vaan, että me saadaan lisää kykyjä, mä kuvaan ne, ja jos niissä tapahtuu jotain mielenkiintoista, mä säilytän ne klipit, niin mä voin näyttää teille, mitä kävi. Se olisi aika hyvä, eikö se? Mut joo, kato, mä meinaan vaan, että tätä peliä on mukavampi pelata, niin kuin myöskin kuvata ja pelata eteenpäin, kun mä en aina täysin ruostu kasaan sinne, että mä en pelaa tätä taas 2 viikkoa. Ja hei vaan kaikille! Jatketaan taas pitkästä aikaa tälleen kesken osan. Joo, mitä tässä välissä tapahtui, niin mä kävin vaan pyörimässä vähän tällä sivualueella. Mä löysin jonkun kalastajan, jonka mä kävin sitten ohjaamassa tonne baariin, ja myöskin löytyi, täällä on tämmönen abandoned shack, sen alla oli joku luolasto, joka vei jonnekin, ja se taisi vaikuttaa siltä, että siellä ei vielä voi edetä, ja siihenpä se tutkiminen sitten oikeastaan jäi. Meidän pitää lähteä tsekkaamaan nyt, että mitä me löydetään Tanalorista sieltä pirstoutuneesta kuusta, tai ainakin sen nimi on Shattered Moon. Niin mennään katsomaan, että mitä sieltä oikein löytyy. No niin, Gris, loppuu se rasvailu siellä ja lähdetään menee. Ota hetkinen, mun pitää konsultoida tätä karttaa ensin. Kato, BD on siellä jo valmiina miettimässä, että minne vittuun sä oot oikein menossa. All right, let's pick where we go next. No sehän olisi tää tämmönen Shattered Moon täällä. Tosta noin. Meikäläisellä lomat tosiaan loppu, töihin on palattu. Tuntunut ihan hyvältä koittaa palata taas tämmöiseen tavalliseen päivärytmiin. Ainoa vaikka työpaikassa on ilmanvaihto, niin saamarin huono, ja täällä on nyt iskenyt tämmönen kunnon nahkee keli täällä Lahdessa, niin se on ollut kyllä ihan yhtä helvettiä, että käyt kyykyssä vaan pari kertaa, niin tuntuu tosit suihkussa käynyt. Huhhuh. On kuita kiva kattoa, jos on kirkas taivas yöllä. Niin kuin ei pilven pilveä missä. You and me evidently have different ideas of habitable. I know. I've seen your cantina. No se kanttinas voi hengittää. Voiko tuolla kuussa hengittää? No kai siellä voi. Koska se sanoo habitable. Just a smidge rusty. You? A little restless, but... Niin jos ei ole vuosia lentänyt tuommoista isoa rotiskoa, niin kyllähän se voi olla aluksi vähän kankeeta, mutta nopeasti se lihasmuisti tulee takaisin. You're giving me a stomachache. Sure it's how you're cooking? What was that? We're almost there. Locals say the moon's haunted. Avaruuskummituksena tästä vielä puuttuukin. Joo, no nyt sen huomaa, miksi sen nimi on Shattered Moon. Tätä ei ole selvästikään viety takuuseen tai mitään sellaista. Cal näyttää siltä, kun se on niinku kuolemas ihan just, kattokaa. No jopas. Ja sä tuut sitten mukaan vai? They couldn't have put this laboratory in a sunnier place? No kidding. But if we find something here that'll help us navigate the Kobo Abyss, so be it. The way Grease tells it, the Abyss is a ship graveyard. And now we're on a lunar graveyard. A lot of graveyards. Eikä oo ees lokakuu vielä. Jepuje. Mortal Kombatista tuli uusi traileri taas. Ne ilmoitti sen ensimmäisen Combat Packin hahmot nyt. Siihen tulee Takeda, Ermac, Quan Chi. Ja sitten siihen tulee vierailleviksi hahmoiksi Peacekeeper, eli John Cena, Omni-Man Invinciblestä ja sitten The Boys-sarjasta tää Homelander. Mulla on pari kaveria, ketkä jatkuvasti suosittelee The Boys-sarjaa mulle, ja mä oon nähnyt siitä klipin tai kaksi, niin kyllä se silleen kiinnostaa, että se pitäisi joskus katsoa, mutta jotain, ehkäpä viimeistään sitten, kun pääsee Homelanderilla piäksemään porukkaa MK:ssa, niin jos sitten lopulta vaivautus.
Onhan nuo sarjat sellaiseita sitten, kun niitä aloittaa, esimerkiksi justiinsa Breaking Bad, niin kun sen aloittaa, niin sitä vaan ei sitten pysty lopettamaan. Veikkaa, että Boysin kanssa voisi olla sama. Samalla tavalla armeijan aikana Game of Thronesikin vaan nappasi musta kiinni. Mutta en oo vaan aloittanut, kun tuntuu, että hukkuu näihin peleihin muutenkin nyt syksyllä. Niitä tulee muutenkin niin pirusti. Mikäs mies sinä oot? Voi vittu, okei, Boat, sorry, hei, meidän pitää lähteä. Tää on suljettu. Tää ei oo 11 jälkeen auki. Voi paska. Cargo loading deck. Tää näyttää siltä, että tää on... Okei, Boat jäikin sinne vahtimaan alusta, hyvä. Tää on kuitenkin tämmönen ihan asema, missä nähtävästi päivittäin tapahtuu asioita, niin kuinkahan paljon Santari Green hienoista hieroglyfeistä ja muista Jedi-arvotuspuzzleista oikein on enää ehjänä täällä. Aha. Pakko tsekata kaikki nurkat ja heti löytyy jotain. I really think there's something past the abyss. Centauri Kree does. I suppose that's enough for the council. Okei, tossa vaiheessa ne vasta oli saanut tietää, että hei, jos sen abyssin läpi menee, niin sieltä löytyy jotain tosi poggia. Okay, so not that way. Saattaa varmaan Santari Kreen tekosia tää. Satana nämä leikkas sillan tältä 1 000 000 jedivuotta sitten. No onneksi meillä on tää grappling hook. Huomenna se tapahtuu mielenkiintoisia. Meillä nimittäin on taas 3. fanimiitti putkeen täällä Lahdessa. Porukka tulee tänne, käydään syömässä vähän tuolla ravintolassa ja sen jälkeen mennään mökille hengaamaan, pelaamaan lautapelejä sun muita. En ole muuten puhunut tästä niinku yhtään aikaisemmin tässä kanavalla. Ja no, johtui myöskin siitä, että en ole koskaan ollut itse osana sitä asiaa järjestelemässä, mutta... Jos ette ole eksynyt tonne toiselle kanavalle vielä toi Kaljakammut, mitä mä ja Jelpe pyöritetään, niin siellä on linkki videoiden kuvauksessa, mikä vie tänne mun ja Jelpen tämän Kaljakamut-kanavan Discord-ryhmään, missä on jonkin verran sitten porukkaa meidän molempien yhteisöistä tai tästä meidän jaetusta yhteisöstä. Elikkä jos etitte paikkaa, minne vaan mennä, en mä tiedä, jauhaa paskaa ja shitpostaamaan, niin käykää ihmeessä tsekkaamassa, mitä siellä kuuluu. Ehkä nähdään sitten joskus miiteessä, jos semmosia vielä tämän jälkeen pidetään. En ole tosiaan itse osallistunut mitenkään tämän miitin järjestämiseen, mikä kieltämättä tuntuu vähän hassulta, mutta on kuitenkin kiva, että tässä yhteisössä on hienoja ihmisiä, ketkä kuitenkin vaivautuu tekemään tommosia vähän erikoisempia ja tilaisuuksia, jossa tavata muita ihmisiä. No, en chillaa sitä sen yhtään enempää. Meditoidaan tässä ja jatketaan. Okei, me saadaan ihan kohta toinen force pointti. Very nice. Mehän napattiin tähän blaster stanceen mun mielestä jo yksi juttu. Siinä se oli se, että me pystyttiin kauempaa liippaamaan vihollisiakin. Onko toi vihollinen? Ei, se on vaan... No, spooky robo. Elikkä laitos toimii, mutta array ei. Joo, no kyllä täältä voi saada sähköisku ja palovammoja ties mistä. Pitäköhän tohon mennä? No me pystytään kyllä double jumpaa siihen, mutta katsotaan eka nää käytävät täällä. Unirytmi on yksi, mikä mulla meni tuossa loman aikana, siis aivan tuhovauhtia viemäriin. Se on nyt ehkä tää kaikista vaikein sopeutuminen tässä, kun palas töihin, mutta mä onnistuin välttämään päiväunet tänään, niin se on jo iso askel oikeaan suuntaan. Etenkin kun aloitettiin vielä ihan aamuvuoroilla tässä kun palas duuni sorvin ääreen suoraan paistinpannulle. Ja siitä puheen ollen tein aika ilkeät eväät itselleni just tässä huomisessa. Oi, mitä pirua! Mitä te täällä teette? Kuka kertoi? Okei, no arva mitä. Itseasiassa se varmaan Reivis ajatteli. Tai varmaan Dagan itseasiassa kertoi Reivikselle, että hei, se Jedi mitä luultavimmin menee tänne, koska saatanan Kree on... en ehtinyt hiila. Se hautas meidät metallilattia. Se oli ihan tosissa. No, me onneksi ei menetetä meidän täysiä skillpointteja kuitenkaan. Voisi saman tien laittaa vaikka yhden. Tulla takas voimakkaampana. No niin, kokeillaan uudestaan. Survivalla. No ei, no täältähän me oikeastaan me saatiin kaikki oleellinen täältä joo, kyllä. Single. Aerial Assault voisi olla ihan jees. Aerial Dash Strike. Charge Throw. Aerial Ace. Onko tässä blasterissa jotain oleellista? Okei, nopeampi charge, se on ihan jees.
Kun lyödään vihollista, niin saadaan ammo. No toi on ihan hyvä. En nyt tiedä, onko se tässä vaiheessa niin oleellinen vielä tässä tulevassa taistelussa, mutta otetaan se nyt ainakin säilöä tuolta. Ja otetaan nyt toi... Damn. Aerial Assault. Ai, kun se vie 2. Ja tääkin vie 2. Selvä. Myöhemmin sitten. Noni, kokeillaan uudestaan. No niin, kokeillaan uudestaan. Joo. Täällä on vähän huono näkyvyys. Siitä! Teki hyvää blokkidamake. Oh! Ai saamari, ei hitto! Nyt menee pipariks! Au! Tota, ei voi blokkia, ei oo voinut tähän asti, eikä voi nytkään, eikä voi tulevaisuudessa. Hyvä. Okei. Okay. Nyt sieltä tulee tommonen, ja nyt me päästiin läpi. No. Oho! Sinne lens. Joo, ei pidä unohtaa, että toi stabi on oikeesti hyödyllinen. Se on helvetin kömpelö käyttää, mutta kyllä kun se osuu, niin se oikeesti tekee tehtävänsä. Plus se tekee tosi hyvää blokkidamakea noi. Oi saamari, melkein meni ohi. Oho, kato. Kannattaa aina välillä katsoa taakse. Nyt onko se skill pointti lisää force vai lisää HP? Noi on vähän erinäköisiä, mutta en koskaan muista mikä niistä on mikä. Health essence, hyvä. Lisää HP me tarvitaankin, kun kaikelta otetaan aina selkää. Näin se vaan menee. Hei, mikäs mies? Aika raakaa käy. Okei, nää on ihan normijatoja. Nää ei oo övenet. Heti pääs läpi. Heti kun sanoin. Heti kun rupesin vittuille. Ai jättä, kato kun se pääsee noin kaukaa vielä. Hyvä. Huoltorobottia ei ki. Sille ei makseta siitä. Toi käytävä... ei näytä hyvälle. Mä hemmetin. Arvaa mitä, hitto, tässähän olisi ollut väijytys sitten saman tien. Jos mä olisin tullut tästä, niin sieltä olisi karannut toinen tyyppi kimppuun ja toinen vielä tuolta. Kauan on muuten venannut täällä, koska me mentiin ensimmäisenä Kobohi tsekkaamaan mestoon, niin onko nämä tyypit ollut täällä legit päiviä vaan venaamassa, että kohta kuulet, joku kävelee siellä ja sitten vihdoinkin hyökkää ja hurraa, että nyt onnistui väijytys hyvin ja sitten sieltä tuleekin vaan joku huoltorobotti. Just oli hyvä. Ja öitää. Hell yeah. Ei, toihan on tota... mikä kubomätteriä vai miksi tot sanotti? Okei, no nyt me joudutaan menee tosta läpi. Tuleeko sieltä ylläri pylläri? Katsotaas. Vähän turhan iso... joo, battle droideja. Voitaisko me ennakoivasti voida? Oh, hell yeah. Ja vaan tämmöstä pientä preppiworkkia. Kato, hyvä aina välillä suunnitella yksi tai kaksi askelta etukäteen, eiksi? Aina ei kannata mennä päivä kerrallaan. Okei, no näillä ei oo ampumaseita, mikä on... hemmetti vielä... no ei, kun no oikeastaan hajoo niin no... okei, tää on problema. Tulkaas tänne! Näin. Hitto, kun nyt tois se Dual Blade, niin se ois itseasiassa ihan jees. Onneksi se tulee kaikki tossa yhdessä käytävässä. Oho, aika hauska osuma. Niin? Ootko ihan varma? Nyt menis välttämättä kuitenkaan allekirjoittamaan. On se kiva, että saat olla varman kuoleman edessä noin saatanan kohtelias. No kun nyt otit asian puheeksi. Missä sä oot? Oliko se sinä? Lasermiekka, se on valosapeli! Really around,
Joo, ei ihan niinku ne yrittäis estää meitä näkemästä jotain. Need to slice this. Dagan haluaa sen koko Tanalorin vaan itselleen. Se ei halua, että sinne tulee kukaan muu kämpikseksi. Ei, tämä on minun mesta. Minä en muuta soluasuntoa. Tää koko mesta on mun. Where's the laboratory? The laboratory is off limits. The laboratory is inaccessible. You're okay. Find somewhere to hide. I don't have access. I tried to tell them. Please, leave me be. The Raiders really did a number on these droids. Ja ne vaan tuli ja sanoi niille pöön, ne on ihan kauhusta jäykkänä. Let's show this to Z. Tai sitten niitä ei ole vaan rakennettu taipuisiksi jompikumpi. Katsotaas nyt. Tuo vie takas tonne. Tuossa oli toi yksi ovi. Me voidaan, joo, jos me mennään tästä, niin me voidaan varmaan tehdä oikotie, millä me vältetään noi kaikki droidit ja bedlam raiderit, jos me nyt kuollaan sitten tuolla tai kompastutaan suoraan tonne rotkoon. Ja tästä saadaan tietenkin jotain mielenkiintoista. Give me your shit! Unique metal. Selvä, tsekataan se sitten joskus. Very nice. Vaan uuga-buuga sprintataan vaan. Ei ole aika hukattavana, pakko löytää se labra. Kuinka moni teistä katsoo Dexterin laboratoriota joskus pienenä? Mä katsoin Cartoon Networkia siis ihan hulluna. Oikein pikkupoikana. Mikä? Okei, ei. Mietitään Dexterin labraa myöhemmin. Okei, sä oot ihan vitun cool. Kuka sä oot? Uudelleen ohjelmoitu Magna Guardi, joo, mutta, you know. Mikä mies? Miks sä oot noin cool? Ai, hitto, mikä kompo! Jaa, just näin, läpi vaan. Pum, pum, pum. Oi hitto! Ai! Monimutkaiset liikkeet, hankala lukea lennos. Ainahan sitä voi opetella ottamalla aika turpaa! Siitä saat. Se meni läpi. Hyvä. Just näin! Mitä? Wow! Mä nyt ihan tätä on ottanut. Ei me kuolla. Nyt riittää. Siihen. Hitto toi potku oli tyly. Okei, noi on ihan pirun cool. Ketä nää on? Can counterattack even after being parried. Don't let your guard down. Joo, kyllä, koska vaikka sen parry, niin se hyvin nopeasti löi takaisin, että se piti tehdä semmoinen parryputki. Vähän niin kuin Sekirossa. Can continue the fight even when beheaded. But even though they become more aggressive, they also become more predictable. Niin, että se alkaa tekemään jotain tiettyä jatkuvaa iskua tai jotain. Tossa. Created by Holovan Mechanicals, the IG-100 Magna Guards were some of the most proficient battle droids in the Separatist army. Primarily used to defend high-ranking Separatist leaders, their electro staffs were capable of holding their own against Jedi lightsabers. Their surprising agility combined with their ability to persist even with lost limbs gave even the fiercest Jedi warriors a challenge. No etenkin joo, kun niillä tulee yllätyksen, että hyvä, mä leikkasin robotilta pään irti. Selvästikin se toimii niin kuin ihminen. Mut joo, niiden keskusyksikkö on jossakin ihan muualla kuin niiden päässä. Nää on pirun siiste. Onkohan näitä näkynyt siinä Clone Wars-sarjassa, missä oli muun muassa näkynyt näitä BX-droideja. Ainakin joku mun mielestä sanoi, että BX-droideja oli siinä animaatiosarjassa. Damn. Niin, mistä me puhuttiin ennen kuin toi Cool Mac Cool oikein keskeytyi? Joo, Dexter's Laboratory, siis se lastenohjelma, mikä tuli joskus Cartoon Networkilta. Mä aina katoin sitä siis ihan niinku haltioissani, kun se tuli. Se oli mun mielestä tosi hyvä. Mutta siinäkin jossain vaiheessa jopa silloin huomasin, että siinä taisi tulla joku uusi kausi. Ja se, mikä mun alkoi siinä vaivaamaan, oli se, että se Dexterin
ääninäyttely jotenkin muuttui. Mun mielestä siinä ei, ne ei tainnut koskaan, ainakaan silloin kun minä olin pieni, vaihtaa sitä ääninäyttelijää kokonaan pois. Mutta jotenkin se sen tyyli puhua muuttui. Sitä tuli jotenkin paljon sellainen kimeempi ja se sen, sillähän on aina ollut aksentti sillä hahmolla, mutta se alkoi vetää sitä jotenkin vielä enemmän yli. Voi olla, että mä muistan vaan täysin väärin, mutta tuli vaan tosta Labrasta nytten mieleen. Ja ettepä varmaan odottanut, että joku alkaisi nytten puhumaan nostalgioita täällä. Oh my god, sinne mentiin. Mä rupes pelottaa toi tonne pudottautuminen, kun tulee pipi tosta sähköstä. Mene. Joo. Tässä on kato, onkin reippaasti aikaa vielä mennä. Ah! He, eikö se nyt... Mä menin seinän sisään. Vanha jedien noklippitemppu. Äkkiä nyt. Joo, hyvä. Täällä mitään sekrettejä, mistä huolehtia. Tuolla näyttäisi olevan jonkinlainen oikoreitti tuolla. Lisää väijytyksiä. Nähtävästi ei. Joo, me oltiin jossain vaiheessa tuolla. Varmaan saadaan tästäkin oikotieko. Hakkeros vielä vähän. Onneksi joka paikassa on helvetin pitkiä pyykkinaruja. Ja tuolla nähtävästi on kerättävä tuolla alhaalla. Avataas tää vaikka tästä vielä. No niin, meillä on HP:tä alle puolen välin. Ja meillä ei oo stimejä. Niin katsotaas ryssiks mä tän, jos mä nyt lähden, yritän päästä tonne alas. Okei, ootas. Miten mä teen tän? Onks tuolla se meditaatioympyrä jossain? Niin ja muuten mä en käy nyt tsekkaamassa tota loikkimisputsle-hommaa, mikä tossa näkyy. Mä haluun ton jutun tuot kuitenkin. Hei! Tästä sinne pääsee varmaan paljon turvallisemmin. Kunhan nyt osaan vaan pudottautua siihen. Näin. Tai sit ei. Tämähän on visainen juttu. Nyt kysymys kuuluu, voinko mä tehdä sen double jumpin, vaikka mä pudottaudun? Pystyn. Oho! No hyvä, siinä huijattiin vähän se. Ei haittaa. Väärä nappi. On muuten aika nopea liipasin sormi. Se vetäis nopeemmin kuin Han Solo episode 4. Skill pointti. Helvetin hyvä juttu. Ja ei ku hei, oliks mä ihan dummy dum dum? Oisko tästä muka päässyt tähän? Seinähyppimällä? No ei kato, kun nää seinät on tällaisia... Vuh! Kato, Cal muuttuu Soniciksi tossa välissä. Mä vähän valikoin vielä noin seinät, että missä saa double jumpaa, missä ei. Okei, okay, joo, okei, okay, niin, Ratchet & Clank. Joo. Kuka vetää voltteja pyykkinaruihin? Mitä saatanaa? No tää ovi oli aikaisemmin kiinni. Ja tossa me pystyttäis hyppimään, mutta oliks tossa joku point? Hei, siellä on laatikko. Noin, hyvä. Nyt kehtaa taistella taas. Meidän ei... Voi joo, me voidaan kato mennä vaan tänne. Täällä on laatikko, missä on jotakin, mitä me ei omisteta, mutta me saadaan käydä ottamassa, koska kukaan ei estä. Mä haluan sen. Mä olen oikeutettu tähän. Oho. Grippi. Fuck. Oh no! Cal Kestis! Tää on niinku tää Crash Bandicoot bullshittia. Näin. Okei, käydään restaa vielä, niin saadaan toi viimeisetkin HP takas. Ja sitten lähdetään siitä taas eteenpäin.